Tämä mäki on ladattu tosi luistavasti. Kyllä, lähes 100 metriä heti kärkeen. Hyvä alkuvauhti ja kyllä kiihtyy hienosti juuri. Oi, mikä tyyliä vauhti. Taas mennään varmasti lähelle 100 metriä. Kyllä. Kyllä nyt mennään pitkälle. Katsotaan mikä tyyli. Oi, takaperi päästi melkein taas se 100 metriä. Katsokaa mikä tyyli. Hienoa vartalohallintaa. Äärettömän sulava liikkeinen liukurin hallinta. Hieno tyyli. Nyt on kova vauhti. Onko se punainen liukuri väriltään, mikä nyt on tänään nopeampi? Kivata kaksi. Hieno tyyli. Nyt tulee kyllä kovaa. Nyt on loistava näki. Sitten lähettiinkin sellaista hoitakkaa, että toi saalta riput ja lähtyy kävy. Siinä oli kisailuvarma 28. Hieno tyyli, aika omintakeinen. Äärettömän pitkälle päästy, mutta on... Kuullaankin semmoista haipakkaa, että voi salta. Nyt mennään kovaa. Vipavaa sivuun haurista. Radanreitti avoinen taas.
Thank you.
Thank you.
Alle kaukaapaukeiden palkintojen jakosuorissa on myös tässä kisalassa lomassa ihan kohta, eli niitä ei pitä jäädä pitkiä aikoja odottamaan. Kuusi, ottakaa. Nyt mennään kovaa. Thank you.
lähtee hän. Tule kanteen, älä tule, me pitkälle, hyvä! Pitkälle, nyt mennään, nyt mennään, pitkälle lähtee täältä väkeen. Thank you.
Kiitän. Tällä
51,5 metriä. Hyvä Otto. Onnittelu. Sinne voi käydä palkintopallille. Numero 17, eli Anniina numerolla 17 on valmiina vielä paikallaan. Hyvä Anniina. Otso, kuuleta vähän. Täällä on Anniinalle hyvä paikka. Ja sitten vielä, jos saadaan pisimmälle laskenut laskija numerolla 29 palkintopallille. Hän on Elisa, joka laski kyllä tämän päivän pisimmän tuloksen 55,5 metriä. Käsittämättömät 55,5 metriä. Eli Elisa, Anniina ja Otso, he kaikki ovat ansainneet, kuten kaikki muutkin kisaajat, äärimmäisen isot aplodit. Onnittelut voittajille. Vaa tuulettaa. Menkää samalle korkeelle vielä, niin saadaan tuulettaa. Hyvä, nyt saa tuulettaa. Näin. Jee, hienoa. Hyvä. Lähetään. No niin, sitten lähetään. Hienoa.